Ei ole ihan vielä vähän. Se on vähän. Ehkä oli ihan hyvä. Nyt tulee. Ota video. Tää on kyllä kova juttu. Mä sanoin, että tää on 2-vuotiaan kädessä. Kyllä yhtä hyvä kuin 7. Yksi ei tule. Joo, kyllä. Samalla. Oli se aika karma. Koulutetut saa ruokaa. Kyllä. Miten ne on saanut homman duun? Joo, tosta. Joo, no minä... Mun experienssi on niin hirveän kaukana. Ei. En ole pelannut minäkään. Minä pelasin 50 vuotta sitten. Joko elon. Eihän se pääse tonne mistään, että, mutta tää näköjään siirrettiin jo pitkästi. No, mutta mitäs nyt siirtäisit? Se on totta kyllä. Mitä siinä on hirveän paljon mahdollisuuksia? Se on vähän niinku
Onko tää se sama peli, mitä Karsenilta kerran näyttivät, että miten sä pelasit, niin se sanoi, tässähän on 10 mahdollisuuksia saada Matti, että se soitiin. Joo, Reijo Pirskanen oli, sano sen ikä nyt, paljon se on mua vanhempi. On se paljon, ootahan nyt. Mitähän uskot sen semmoinen? 40-luvulla se oli. Joo, kyllä. Tämä elä vaan näytä YouTubesta. Mitä ne pojat siellä oikein touhuvat? Joo, kun mä lupasin vaan pienille pojille, että minä ostan teille jonkun vappuhömpäkkeen, jos se on hyvä. Tämä on hyvä vappuhömpäke, tämä Joukon tekemä hieno lennokki. Vau! Tuliko? Tuli hienosti meille. Ensiaputoimenpiteitä. No, se herkästi leikkaa sen. Täydellistä. Kiitos. Olet niin hyvää voivan näköinen. Punakkaan poskelle. Vähän muutama suoni katkenut tästä poskesta. Suoraan someralta. On niin lihava ja viimoista. Niin. Se mainosti sitä, että miten hän projekteineen on kehittynyt eri puolilla maailmaa, niin tämä mittaustulos olisi niillä laitteilla, tai ne laitteet olisi yhtä päteviä, tai se mittaustulos yhtä pätevä. Eli tuo on tietysti hyvin. Sitten täyttämään sieltä. Yksi kerros tulee täyteen, ja kun se on täynnä, niin se lähtee seuraavaan. Niin, että se putoo sinne. Joo, mulla ei ole niin hienoa, mun pitää ohjata. Pitääkö? Niin. Minun vinssiä pitää ohjata. Kädellä. Kädellä. Okei. Niin, en mä puhunutkaan mistään ohjuudesta, vaan että näinhän se tekee, kun yksi kerros täyttyy, niin se kun nousee, niin sitten se rupeaa tekemään niin kuin teoriassa sitä seuraavaa Niin. Mä en ole välttämättä seurannut, mutta minä olen ainakin varautunut siihen, että sitä on pitänyt ohjata. Joo. Että se on niin sanotusti halvempi auto ajaa. Niin sit se soitti, että no, syksyllä tulee parempi malli just, että nyt ei kannattaisi mukavasti ostaa. Mutta sitä Ainahan tulee parempi. No joo. Taustalla, että sitten on lähtenyt niinku jatsi-improilemaan tästä ympäriinsä. Jazz impro. Voi vitsi, saatiin. Ei ihan vielä hyvä. Se on vähän. Ehkä oli ihan